I want my turbo mobile. Saanko olla se kestää? Linkalla mun vasta. Kaikki näkee. Ootteko te mun turbiini muka? Ootte. Miks en mä voi kiivetä? Seuraavaksi saan kun sieltin tohon ikkunoille. Mä voin mennä. No. Ei vittu. Mä putosin. Mä muuten eikö terveä? Hiiri. Pro-tippi, minkä sä tiedät. Jo kato eteenpäin, kun kuljet ösäs. Mä putosin.